Yli 40 päävoittoa Kanta-Hämeessä on kosahtanut Hämeenlinnaan. Hämeenlinnasta Turkuun kulkee historiallinen Hämeen härkätie. 1500-luvulla se oli 162 kilometrin mittainen, ja sitä pitkin kuljetettiin kauppatavaraa sisämaasta rannikolle ja päinvastoin. Väkilukuun suhteutettuna Kanta-Hämeen onnekkain paikkakunta sekä euro- että kappalemääräisesti sijaitsee Kakkostien varrella maakunnan länsiosassa. Tämän kaupungin kupeesta Tammelasta löytyy Etelä-Suomen laajin kutakuinkin luonnontilaisena säilynyt keidas eli Kohosuo-alue, Torronsuon kansallispuisto. Kaupunki on ruotsiksi Forssa och Sammapo Finska.